Vesi tai öljy, höyry tai kaasu. Mikään ei pysy kauan yhdessä paikassa. Jokaista prosessia tai laitosta, suurta tai pientä, pitää käynnissä liike ja virtaus. Virtauksen rytmin määräävät luisti, istukka, läppä ja palloventtiilejä käyttävät sähköiset Auma-toimilaitteet. Auma on kaikkialla, missä jokin virtaa. Solutions for a World in Motion. Tällä ajatuksella maailman johtava sähkötoimilaitevalmistaja Auma Reester on jo 60 vuoden ajan kehittänyt tuotteitaan ja palveluitaan. Konsernin Suomen tytäryhtiö Auma Finland Oy sijaitsee Espoon Tiistin niityssä. Olen Antti Savola, Auma Finlandin toimitusjohtaja. Me täällä Auma Finlandilla hoidetaan Baltian ja Suomen liiketoiminta-alueita. Talomme on kehittynyt 50 toimintavuoden aikana vahva osaaminen. Tänä aikana alan kehitys on mennyt paljon eteenpäin ja sähkötoimilaitteisiin on tullut paljon älyä. Auman tuotteet ovat pysyneet hyvin kehityksen mukana. Nykyinen energiatrendi ohjaa vihreämpiin ratkaisuihin ja sähkötoimilaite on siihen energiatehokkain ratkaisu. Vahva osaaminen alasta on meidän etumme ja se on myös parasta meidän työyhteisössä. Morjes, mun nimi on Toni Taavela ja toimin Auma Finlandilla myyntipäällikkönä. Meidän henkilökunnasta noin puolet toimii myynnin sekä asiakaspalvelun parissa. Autamme asiakkaitamme oikein toimilaitteiden valinnassa sekä autamme asennuksien ja käyttöönottojen suunnittelussa aina loppuun asti. Uusien projektien lisäksi meillä on paljon kokemusta jälkö- ja automaatioprojekteista, toimilaitteiden uusinnasta ja modernisoinnista. Meiltä löytyy paras kokemus Auman toimilaitteista. Konsernin omana tytäryhtiönä meillä on suora yhteys aina tuotekehitykseen asti. Jos Auman toimilaitteiden kanssa tulee ongelmia, meiltä löytyy oma tekninen tuki talon sisältä, eikä asiakkaan tarvitse olla yhteydessä Saksaan. Meiltä löytyy Espoosta juuri remontoitu showroom, jossa kaikki meidän tuotteet ovat esillä, ja pidämmekin mielellämme koulutuksia loppuasiakkaille, jälleenmyyjille sekä suunnittelijoille. Moi! Mun nimi on Peter Ekrus ja toimin Auma Finlandissa huolto- ja tuotantopäällikkönä. Me toimitetaan täältä Auma Finlandista noin 3000 toimilaitetta vuodessa, josta noin puolet toimitetaan meidän omasta varastosta ja toinen puolisko tulee Saksan tehtaalta valmiina. Meidän varastossa on 1,5 miljoonaa edestä toimilaitteita, jotka mahdollistavat erittäin nopeat toimitusajat. Meillä on oma kokoonpano, jossa pystymme nopeasti räätälöimään asiakkaiden toiveiden mukaisia toimilaitteita, joihin pystymme myöskin liittämään venttiilit, testaamaan ja virittämään yhdistelmät. Meillä on 50 vuoden kokemus venttiileiden asentamisesta toimilaitteisiin. Yleisimmistä venttiilimallista meillä löytyy asennusosat suoraan hyllystä, joka mahdollistaa erittäin nopeat ja joustavat toimitusajat. Olemme luotettava ja osaava kumppani sähkötoimilaiteasioissa. Tarvitset sitten uusia sähkötoimilaitteita tai haluat päivittää vanhoja uusiin. Meiltä saat myös huoltopalvelut. Ota yhteyttä. Mietitään yhdessä, miten saadaan teille sopiva ratkaisu.